Mihinkäs te olette noin koreina menossa? Sinne minne sinäkin. Niin, että laitapas sokeria 6 kiloa. Hetkinen nyt. Mistä te oikein juorusitte mun selän takana, häh? Sä sait just pestin karaoke-isäntänä. Mitä? Siis meinaatteko te järjestää sen lauluillan makuuhuoneeseen? Ei kai nyt semmoista uskallettaisi tehdä. Isabella muutti mieltään. Kuules tyttö. Se Isabellahan oli niin ehdoton. No se tutki Amandan tilikirjoja ja pyörs päätöksensä. Eli laita itses kuntoon ja pistä kamat kassiin. Kun sä juonnat, illasta tulee täydellinen. Helvetti. No, mitä sä ajattelit laulaa? Älä nyt jaksa viitsiä. Roger, kuuluuko kukkelikuu? Kuuluu. Kukkelis kuus ollakin. No niin, hyvä yleisö. Mikä meininki? Mahtavaa. Niin varmaan, No niin, joo. tervetuloa tähän Amandan ensimmäiseen Eduskuntaan. Minun nimeni on Ossi. Laitela ja minä toimin tämän tilaisuuden seremoni ja pellenä. Mitä tää nyt tarkoittaa? Ei aavistustakaan. Putket. Ja tässä meidän illan lämmittelyn numerona taitaa olla eräänlainen kärpänen tanssi. Kiitos Ismo. Ja hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä meidän illan karaoke-isäntämme Ossi Puolakka?